Niin, nyt on maanantai päivä ja tehdään kauppakassi video. Kun on maanantai. Tälleen aloitellaanpa. Tähän järjesteltä nyt paikkoja, kun eilen sain lähetysruokkaa jonkin verran ja oli tuolla noin. No aloitellaan. Viinereitä. Jogurtti. Astianpesuainetta. Tuli lappuulta. Pääsee siskamman kohta. Sipullikilo. Tehdään tänne vaikka munaaksi. Siitä voisi tehdä mun ruokaminkin. Sinappi. Juusto. Altermanni. Ruokakerma tullut yhteen ruokkaani. Piirakka. Jogurtti. Hyvä, yksi ampalejogurtti. Taas jogurtti. Jogurtti on vähän terveellisempää, mitä on nuo tavalliset vanukkat. Sitten taas jogurtti. Siinä oli ensimmäinen kappakassi. Otetaan sitten seuraava. Pari pizzaa. Kun ei ollut muuta siinä kassan lähellä, niin äkkiä on jo hain. Sitten maito. Maito taas. Katsotaan tämä yksi juttu. Sitten taas perinteistä virhemmin makkaroa. Herkku sieniä viipalle suolaliemessä tähän. Mä ajattelin joku päivä tehdä tuon kanakastikkeen ja siihen laittais noita. Jauhen lihaa. Saunapalvi. Limppari. Tää pitäis muuten lopettaa tää limpparitten ostaminen. Sitten tästä tehdään joku päivä videosuikalle tai kananpajan namma. Lempi ruokka, niin vittu kun muistan riisiä josta no, on nyt makaronia. Ja tää on siis limppari. No tällainen kauppakassi tällä kertaa. Kauppakassit! Moikka!